No niin. Ei muuta kuin hölökyn kölökyn, ja sehän on tosiaan 50 tonnia tuli täyteen. Minähän piti aamupäivästä, kun meni Kalla, niin pikku striimi siinä, mutta minä en niitä striimejä nyt en säädä sillä kanavalla, niin otin sen pois sitten sen jälkeen, kun tulin kotiin. Kotti, kun se on kännykällä kuvattu, niin tuossa minun kännykässä, kun on niin paska laatu, niin sama ottaa aina ne pois. Mutta 50 000 tilaajaa on täynnä, ihmiset. Kiitos niille, jotka on ollut alusta pitää ollut mukana. 6 vuoden taival on tultu tähän pisteeseen ja nyt lyöttiin 50 000 rikki sitten. Ja helpolla ei ole tillojat kyllä tullut, että siihen on saanut muutama videon vientä sen 50 tonni eteen, että katsotaan sitten, että miten kauanko nyt mennään tästä, niin 100 tonni, että kuinka kauan mennään, kun saadaan 100 000 täyttä. 50 tonnissa mennään 6 vuotta, että mennäänkö toiset 6 vuotta. 6 vuotta vaan, mitä tapahtuu. Ja spesiaalia minä katson sitten, että keksinkö minä minkäänlaista. Se pitää nyt olla semmonen sitten, että ihan omaa keksimä, että ei kehto samoja tehdä mitään muuta, että pitää koettaa keksiä joku itse, jos tekkö sitten jonkun. Puhelimestahan tuli mieleen, niin nyt minä tilasin. Mulle pitäisi jo huomenna tulla tämä. Toki siitä minä voin tehdä sitten esittelyn tien, niin mutta tämmönen puhelin kuin ZTE Axon 10 Pro. 10 Pro ja siinä on 6,47 tuuman näyttö, aika iso. Pääkamera on 48 megapikseliä. Sitten taas olla 20 megapikseliä se laajakuva. Pääkamera on niinku se 48. Katsotaan mitä siellä lukkoa. Katsotaanhan vielä tuolta, niin tuosta vähän, ei hyvää päivää. Mitä täällä tapahtuu? Käyttöjärjestelmä Android 9 Pie. 256 gigkoa tallennustila, 8 gigkoa RAM-muistia. Takakamera on se 48 megapikseliä plus 20 megapikseliä. Se on 25 asteen laajakulma. Etukamera 20 megapikseliä. Tuossa nyt on vähän speksejä, että mitä siinä nyt on. Noita peruspeksejä. Mutta kahta tällä puhelimella sitten, niin minkälaista videoa tällä tulisi? Tulisiko tällä jo vähän paremmata videota kuin tällä minun Oogit. Tämähän nyt tämä Oogit, eli nyt ei ole mikään semmonen puhelin, että tämähän on nyt tämmönen, sanotaan nyt, että tämä on semmonen metästäjä ja kalastajan puhelin, että kyllä minä todennäköisesti tämä säilytän niinku työpuhelimena tämän niin. Tämä on toiminut ihan hyvin, että onhan mulla tämä jonkun aikaa ollut, mutta halusin nyt semmosen puhelimen, että missä olisi vähän paremmat kamerat ja tuolla kamerat, kun meikäläinen kuitenkin tuo kuvaus on aika keskeinen osa tätä minun elämätä, niin kuvia saa sitten hyviä kalakuviakin otettua ja striimiä kanssa striimihommia, että olisi vähän laadukkaampi ääni ja kuvaa siinä striimipuolellakin. Niin katsotaan, sehän on aika uusi, sehän ei, kun tuohan on. Minä ennakkoin vielä tilasin tuon puhelimen, niin se nyt ei minä luulen, että se on niinku tullut vasta, että ei tuo pitäisi kovin monaha puhelin olla tuo malli, että kun se piti sillä ennakkoon silloin tilata, kun sen tilasi, niin olen minä sitä odottanut tässä jonkun aikaa. Kaavankohan tuossa olisi, mutta
kuiten niin. Niin tuota... Ja kyllähän se vähän enemmän nyt maksaa. Muutama satkura sen joutui rahaa laittamaan, mutta... Kato ottaa, että onko se sitten... Kyllä minä luulen, että se mulle riittää, että... Mutta mitä iPhone, minä en kyllä osta. Osta, että emänellä on iPhone. Ja... Kuka se siellä rötköttää pitkin pittuutta? Kuka se siellä oikein pitkin pittuutta? Kuka? Mikä ukko se siellä on? Mikä ukko se siellä on? Mikä ukko siellä? Mikä? Otata. Mikä ukko siellä on? Kuti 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 kuti. Tämmönen kaveri. Tämmönen kaveri kuti siellä. Eemillähän on sitten niin... Näätäpäs Eemi, kun sulla on, niin mikä sinne tuli? Pipi, kato kaatokkepa. Oho. Oli iso pipi, tuliko Eemi pomppi semmosilla... Mikä sillä on se dinosaurus, semmonen pomppuellä, millä pomppittaa, niin... Se kuotu tätä batteria vasta, niin tässä on kun jäätä, niin... Tämä batteri reunointi... Tässä on tämmöset helvetin terävät kulupat. Nyt poskes tämän, sujahti kuule poskeen reikä. Se on aika syvää tullut melkein läpi, eikä tuo melkein läpi mennyt tuosta poskesta, niin... Se on liimaksa se, että siihen tikki, että se liimakselle mennään tuota umpeen. Tai tuommoisilla, mitkä teepit ne onkaan, että... Ei ole... Ja lapsilla ei tule tämä ikä... Mitä? Mitä? Nyt en kyllä ymmärtänyt mitä sanoa. Niin tämä ikäisellä, niin se ei vielä arpijakka tule, että se iho pallaattuu. Mitähän sinä Eljami oikein olet vaan? Keksiäkö? Keksiä. Keksiä. No, ota nyt. Minä annan. Keksiä. Kyllä se Eljamikki alkaa oppia ja puhumaan. Muutaman kerran piti kuunnella, siitähän se keksiä. Kyllä se sanoo, että keksiä kuule. Eljami on aika noppasti, se osaa kyllä puhua vaikka mitään. Sitten Eemistä ottaa mallia. Aina toistella mitä Eemi toistaa. Mutta näin. Tämmösiä ois tulossa puhelinta ja... 50 000 täytteen ja... Sitten saattaa tulla semmonen... Kato tätä, semmonen projekti, että... Tuosta nurmen leikkusta nyt on ollut, niin... Ei tule päältä ajettavaa ruohonleikkuri, vaan tulee itse ajettava, kun semmonen robottileikkuri, joka leikkoo itse tuota pihoa. Elikkä sen jälkeen ei tarvi itse koskekaan. Kyllä ottaa pikkukohtia sitten, että mihinkä se ei pidä sen niitä hinkata, mutta muuten se ajella se eri imuri tulee itsekseen metelleen tulla pihaamaan. Semmonen voi tulla tuossa. Tääkin katsotaan, että mitä. Mutta tosiaan, niin... Sieltä kun lähettää alkuajosta, kun minä rupesin videota tekemään 2013, niin... Siitä jaksosta tähän päivään, niin siitä kirjoittaisi vaikka kirjan helposti. On siinä sen verran tapahtunut. Sen verran tapahtunut, että kun alussahan minä asuin yksin ja... Näin ja... Sitten on perhe, että siinä välillä siinä on tapahtunut niin paljon asioita, että sitä ei uskokaan, että tuota, helposti vaikka pienen kirjan kirjoittaisi. Sehän on tavallaan semmoinen yhtenäinen tarina siitä. Ihan tarina tullut siitä, kun kaikki videot, ketkä on alusta pitkin, nehän ne tietää, jotka alusta pitkin kaikki kahtonut, että
minkälainen tarina siitä on niinku tullut ja mitenkä se on mennyt, niin tosiaan niin. Kiitos kaikille seuraajille ja eteenpäin porskutetaan, homma jatkuu, painetaan menemään kahta kauheammin. Mitäs sillä ukot, kissako työ ottaa sillä silittämässä? En tiedä, että mikä kissako? Noin.